Hei, olen Anneli Komi, toimitusjohtaja Suomen uusyrityskeskukset ry:stä. Tarjoilen teille alkavan yrittäjyyden tilannekuva Suomessa uusyrittäjyyskatsauksen vuoden 2026 ensimmäiseltä vuosipuolikkaalta. Lyhyesti tiivistettynä, mitä uusyrittäjyydestä kannattaa juuri nyt tietää, niin 3 asiaa. 1. Aktiivinen yrittäjyys säilyi vahvana tässä alkuvuonna. Suomessa käynnisti liiketoiminnan 18 862 yritystä ensimmäisellä vuosipuoliskolla. Toinen asia, yrittäjäksi aikovat tarvitsevat aiempaa enemmän tukea. Meidän oma datan mukaan uusia asiakkaita oli vähän vähemmän, mutta neuvontakertoja kertyi silti enemmän verrattuna aiempaan vuoteen ja samaan ajanjaksoon. Ja 3. asiana työelämän muutos näkyy yrittäjyydessä. Eli yritysneuvontaan hakeutuu aiempaa enemmän korkeasti koulutettuja ja työttömiä työnhakijoita. Lähdetään katsomaan koko katsausta vähän yksityiskohtaisemmin. Yksityisyrittäjän säätiön tuella Suomen uusyrityskeskukset on pystynyt tilaamaan Tilastokeskukselta aloittaneiden yritysten tilaston, joka perustuu todellisiin lukuihin. Tilastokeskus muutti tämän tilaston estimaatiksi vuonna 2024 ja sen jälkeen me olemme saaneet sen tänne meille käyttöön tilaamalla ne, eli perustuu näihin aitoihin lukuihin. Tämä rekisteri kuvaa niitä yrityksiä, jotka on aloittanut liiketoiminnan, kuuluvat alv-velvollisiin tai työnantajarekisteriin. Eli tämä aloittaneiden yritysten tilasto kuvaa aktiivisia yrityksiä Suomessa. Ja tämän tilaston mukaan 18 862 yritystä käynnisti liiketoimintansa tammi-kesäkuussa 2026. Ensimmäisellä kvartaalilla reilu 10 000, joka oli noin vähän vajaa 2 000 enemmän kuin vuonna 2025 samassa ajanjaksossa. Ja sitten tuossa keväällä toisella kvartaalilla reilu 8500, joka oli sitten taas vähemmän kuin vuosi sitten samassa ajanjaksossa. Mihin nämä aktivoituneet yritykset ovat sitten syntyneet, niin Uusimaa maakunnista erottuu selkeästi eniten. Siellä käynnisti toimintansa 7895 yritystä, toisena maakuntana 1743 Pirkanmaa ja sitten 3. Varsinais-Suomi, 4. Pohjois-Pohjanmaa ja 5. Keski-Suomi. Kun tarkastellaan 46 uusyrityskeskuksen toimintatilastoja, niin nähdään, että uusyrityskeskusten toiminta-alueelle tammi-kesäkuussa 2026 perustetuista yrityksistä 14,7% oli meidän keskusten neuvonnan asiakkaita. Se on pikkusen noussut, eli voidaan sanoa, että peitto koko valtakunnan tasolla on noussut, sillä vuonna 2025 toi vastaava osuus oli 13,6%. On huomioitu oman keskustemme datan perusteella, että neuvonnan tarve on kasvussa. Neuvontakertoja kertyi tammi-kesäkuusta meidän verkostolle 12 642, kun se aiempana vuonna oli 11 119. 13,7% enemmän kuin aikaisempana vuonna samassa ajanjaksossa. Ja uusia asiakkaita 7558, eli pienesti vähemmän kuin aikaisempana vuonna, josta voidaan laskea suhdeluku, että uutta asiakasta on neuvottu tämän ensimmäisen puolivuosikkaalla niin suhdelukuna 1,67, kun aikaisempana vuonna vastaava suhdeluku oli 1,34, eli vähän enemmän yhtä uutta asiakasta neuvotaan kuin aikaisempana vuonna. Yhä useampi neuvontaan tuleva on korkeasti koulutettu. Meidän verkoston datasta selviää, että koulutusprofiileja tutkitaan, niin 54% neuvontaan tulijoista niin omaa korkea-asteen koulutuksen. Ja sen jälkeen sitten siellä on perusopetuksen oppimäärän taustalla olevia ja lukio- ja ammatillisen koulutuksen omaavia sekä sitten alempi ammattikorkeakoulu- tai korkeakoulututkinnon omaavia. Profiilit ovat hyvin moninaisia. Työttömien profiili on kaikista suurin ja yli 30%, noin 38% tänä vuonna
työssäkäyvien eli yksityisellä tai julkisella sektorilla työssä olevien profiili on toisiksi suurin ja kolmantena sitten opiskelija tai koululainen, neljäntenä yrittäjä ja sitten myös eläkeläisten profiili näyttäytyy tuolla tilastoissa. Suurin ikäryhmä on 31-50-vuotiaat, näistä 59% on meidän verkoston datan perusteella niin se suurin ikäryhmä. Ja toiseksi suurin ikäryhmä on sitten 31-40-vuotiaat, 34%. Maahanmuuttajataustaisia asiakkaita verkosto raportoi yhä enenevässä määrin kasvavan. Näistä kaikista uusista asiakkaista 22% oli maahanmuuttajataustaisia. Ja ensimmäisellä vuosipuolikkaalla perustettiin 544 yritystä heidän toimesta. Tämä oli 18% kaikista neuvonnan kautta perustetuista. Mitkä toimialat korostuu? Jos katsotaan tätä tilastokeskuksen tilastoa, niin siellä korostuu ensimmäisenä kuljetus- ja varastointitoimiala, toisena ammatillinen, tieteellinen ja tekninen toiminta ja kolmantena rakentaminen. Kun katsotaan uusyrityskeskusten neuvonnan kautta perustettujen toimialoja, ensimmäisenä ammatillinen, tieteellinen ja tekninen toiminta, toisena muu palvelutoiminta ja kolmantena rakentaminen. Usein ensimmäinen askel yrittäjyyteen otetaan toiminimellä. Meidän oma datan perusteella 55% neuvonnassa käyneistä, kun on perustanut yrityksen, niin on perustanut sen toiminimellä ja 40% sitten osakeyhtiöllä. Ja se loppu 5% on avoimia yhtiöitä, kommandiittiyhtiöitä tai osuuskuntia. Kun katsotaan tilastokeskuksen tätä alkaneiden yrittäjien tilastoa, niin siellä toiminimellä on aloitettu 50% ja kaikki muut sitten osakeyhtiöistä sitten 46,5%. Uusyrittäjyyskatsauksestamme löytyy myös esimerkki siihen, miten yrittäjäksi voidaan ryhtyä omistajavaihdoksen kautta. Ja jos nyt vain kuuntelet tätä tallennetta, niin löydät meidän nettisivuilta uusyrityskeskus.fi tämän koko katsauksen ja kaikki nämä tekstit ja luvut sitten vielä vähän tarkempana. Mutta tässä yrittäjätarinassa olemme tuoneet esiin mikkeliläisen alanvaihtajan, joka 17 vuoden ajan sosiaali- ja terveysalalla työskenneltyään niin YT-neuvottelujen myötä sai vaihtamaan alaa ja päätti ostaa sitten yrityksen ja nyt sitten tavoittelee kivijalkaliikkeen tulevaisuuden rakentamista siten, että se mahdollisesti työllistäisi sitten myös tulevaisuudessa. Ja tätä tarinaa ja näitä esimerkkejä haluamme tuoda esiin, että myös omistajanvaihdokset ovat äärimmäisen hyvä tapa aloittaa yrittäjäpolku. Lopuksi vielä tiivistelmä lyhyesti. Meidän oma analyysimme on, että uusien yritysten määrä on säilynyt vahvana, mutta nyt tarvitaan apua, että onnistuneet aloitukset mahdollistetaan. Aktiivisten uusien yritysten määrä pysyy lähes edellisvuoden tasolla, mikä on hyvä juttu. Vaikka talouden ja työmarkkinoiden epävarmuus on jatkunut, niin silti yrittäjyys on kiinnostanut saman verran kuin aikaisemminkin. Me huomataan kyllä samalla siellä taustalla tämän datan perusteella muutosta, että enemmän hakeutuu neuvontaan korkeasti koulutettuja ja työttömiä. Ja entistä enemmän uuden yritystoiminnan käynnistäminen vaatii valmistelua ja tukea. Siksi meidän tulisikin yhdessä huolehtia, että yrittäjyyteen siirtyminen tapahtuu onnistuneesti ja että siinä alkuvaiheessa saadaan asiantuntevaa tukea. Suomessa on edelleen vahvaa yrittäjyyspotentiaalia analyysimme mukaan ja sen muuttaminen uusiksi yrityksiksi, työpaikoiksi ja kasvuksi niin edellyttää, että me, ketkä yrittäjyyttä tuemme, niin teemme tiivistä yhteistyötä ja pyritään vastaamaan tämän muuttuvan toimintaympäristön tarpeisiin mahdollisimman joustavasti ja ennakoivasti ja hyvin. 46 uusyrityskeskusta, 55 yhteistyökumppania. Tavoittelemme kaikki yhteisesti sitä, että enemmän onnistuneita yrittäjiä Suomeen. Kun saamme aikaiseksi vahvaa alkua, saamme myös vahvaa Suomea edistettyä. Kiitos kun kuuntelit tämän uusyrittäjyyskatsauksen. Löydät sen meidän nettisivuilta ja ole ihmeessä yhteyksissä, jos jokin jäi mietityttämään tai heräsi jotain kysymyksiä. Kiitos, moi!